tällä videolla mä ajattelin puhua Windowsista, eli siitä käyttöjärjestelmästä. Siis mä en ole ikinä käyttänyt niitä Windows-DOSia tai 1, 2, 3, niitä tekstipohjaisia Windowsia. Ne on ollut ihan hirveitä käyttöjärjestelmiä. No, jossain vaiheessa ne vasta sen tietokone hiirinkin keksii. Jotenka kaikki ne liikkumiset ja komennot on pitänyt ulkoa muistaa, että on pystynyt käyttämään niitä laskennointiohjelmoita tai ohjelmia tai muuten niitä ohjelmia, mitä sillä vanhoilla Windowsilla on pyörinyt. Mutta itse olen kuitenkin elänyt siitä Windows 95:stä tähän uusimpaan Windowsiin, mitä on, eli Windows 10. Eli Windows 95 ja 98, niin ne on melko samanlaisia. Windows 2000 on melko samanlaisia käyttöjärjestelmiä. Tokihan se Windows 2000, mä en tiedä, muista nyt ulkoa, mitä huikeeta siinä tulikaan, että oliko se, että se osaisi jotain ajureita asentaa, tai oliko se vaan nyt, että se Internet Exploderi oli vaikka jo asennettuna niissä, mutta kuitenkin tästä Windows 2000 ja 95 ja 98, niin niissä oli ihan hirveästi ongelmia. Saattu kaatuilla tai jökkiä tai sitten niitä viruksiakin siihen alkoi tulemaan, mutta ne virukset oli aika yksitoikkoisia, että ne saattoi vaan häiritä sitä koneen käyttöä tai lähettää spämmiä. Et ne oli niinku enimmäkseen mitä ne virukset siihen aikaan oli, että ne vaan niinku hidasti sitä konetta ja teki jäynää tai ei siinä silloin vielä mietitty sitä, että se pöllisi ihmisten henkilökohtaista tietoa. Se vaan teki jäynää tai levitti sitä spämmiä. Rahan toivossahan ne rikollisetkin on silloin toivonut saavan niin kuin tulosta. Ja, mutta siinä oli kyllä hirveästi vikoja näissä vanhoissa käyttöjärjestelmissä. Tokihan ne sitten pikkuhiljaa lähti korjaantumaan. Jotenkin tämä Windows XP. Sehän alkoi niin olla paljon parempi, että päivityksiä sai helpommin asennettua, ei ollut mitään levykkeitä tai korppuja pitänyt käyttää sen asentamiseen tai ihmetellä, että mistä niitä päivityksiä saa. Et siinä XP:ssä tuli tietenkin ensimmäisenä isompi määrä muistia, sai isommat kovaa levyt ja tietenkin enemmän sitä RAMia, eli tätä väliaikaista muistia. Se vaan oli paljon parempi käyttöjärjestelmä tämä Windows XP. Moni ihan sanoo, että sitä ei ikinä tullut luopumaan. Mutta sitten niin jälkeenpäin, kun on koettanut vuostaan käyttää Windows XP:tä, niin se on hidas, siinä on bugeja. Se ei toimi uusilla osilla niin nopeasti ja se ei vaan toimi. Sitten tietenkin kun järjestelmän uudelleen asentaminen johonkin, niin sekin XP on niin se ei ymmärrä tiettyjä ajureita myöskään, niin kuin, jos vertaa Windows 7 ja Windows Vista. Et se ei niin kuin ymmärrä asentaa niitä ajureita siihen koneeseen, kun sen asentaa tyhjälle. Et sun pitää niin kuin ihan tyhjästä asentaa kaikki uudestaan siihen koneeseen. Tietenkinhän se pakettikone, nehän on tehnyt ne asennukset ja kaikki nämä jutut valmiiksi siihen, että ei käyttöön tarvitse ihmetellä niitä. Silleen, että jos se koneeseen tulee vikaa ja sun pitää tyhjätä tai uudelleen asentaa se, niin sit sä oot ihan pulassa, kun pitäis niinku ymmärtää jotain tästä tietokoneesta. Toki Windows XP:ssähän oli paljon vikoja myös. Isoin vikahan oli se, että ne jossain vaiheessa teki sen päivityksen, että viruksia ei pysty niinku tyhjästä asentaa, että se ei niinku automaattisesti asenna jotain sillä Exploderilla tai Firefoxilla. Mutta jos sä lataasit joku tiedosto, niin se saattaa vaan ajaa sen sovelluksen ja asentaa siihen koneeseen ilman sun lupaa. Sehän oli isoimpia mokia koko XP:ssä, että se niinku pystyi vahingossa ajamaan sellaisia ohjelmia ilman niinku sen käyttäjän lupaa. Tai se olisi niinku järjestelmän palvojan luvat, että se pystyi tekemään semmosia. Tokihan ne sitten teki päivityksiä ja korjasi näitä ongelmia. Mutta muutenhan XP oli aika hyvä, mutta siinä oli tietenkin näitä omia ongelmia. Ja yksi isoimpia ongelmia on tämä, mä en tiedä,
kerryttää semmoista roskaa ohjelmaa, turhia kansioita ja tämmösiä, mikä hidastuttaa sen koneen. Että se niinku hidastuu sen takia se kone, että kun siellä on semmoista turhaa sälää kone täynnä. No, on se Windows Vistakin kokeiltu. Mä sanoisin, että se ei muuten ollut huono käyttöjärjestelmä, muuta kuin että se oli raskas. Se oli tosi raskas noilla niinku huipputason koneellakin, että se ei niinku pystynyt pyörittää sitä. Et monissa asioissa se oli hidas ja silleen, mutta Vistassa ne toisen ensimmäisenä tämän että käyttäjiltä se vaatii semmoisen luvan asentaa ohjelmia, että se tuli niinku ihan vakiona sitten siihen koneeseen. Ja tietenkin tämä, että niitä ajureita se asenti, että se pystyy jotenkin hoksaamaan, että mitä ajureita tämä kone vaatii ja tämän tyyppistä. Mutta mistä ainoa huono puoli oli, että se oli hyvin raskas. Ne keksi siihen, siitä on niitä meemejäkin, että on niinku, että valitse sinulle sopiva paketti. Windows Vista Standardissa ei ollut mitään tarvittavia. Sitten oli tietenkin näitä premiumia ja businessa ja proota ja se oli ihan tyhjä. Niitä oli ihan liikaa. Enterprise sitten näihin niin mega-yrityksiin tehtynä. No, sitten taas mentiin useita vuosia eteenpäin. Ne hokasivat, että pitää taas saada rahaa kynättyä jotenkin ihmisiltä. Niin teki Windows 7. Windows 7 väittäisin, että se on kautta aikaan paras tietokonejärjestelmä, mikä on keksitty. Että sitä parempaa järjestelmää ei ole niin kuin, tällä hetkellä kehitelty. Että se oli niin kuin, täydellinen. Sitä oltaisiin todennäköisesti voitu vielä pyörittää pidemmänkin aikaa, mutta tietenkin hän ikää tulee vastaan. Ja sanoisin, että nyt tässä vaiheessa Windows 7 ei ole enää sopiva, kun nämä SSD:t, niin se ei kyllä käyttämään niin kuin sitä SSD:n kapasiteettia samalla lailla kuin nämä uudemmat käyttöjärjestelmät. Mutta Windows 7 se oli hyvä. Toki suosio teki sen, että nämä kaikki virukset ja haittaohjelmat oli sen ainoa heikko puoli. Ja vaikka niitä päivityksiä tuli siihen, niin se Windows 7 puuttui niin, tämä virusten torjuntaohjelma. Ja toki väittäisin, että siinä ei ollut mikään hyvä palomuuriohjelma. Siksi on näitä F-Securityn tarjouspalomuuria ja Avastit ja kaikki nämä tämmöiset premium niin virusten torjuntaohjelmat. Mutta se väittäisin, että se oli Windows 7 ainoa huono puoli. Ja tietenkin Windows 7 kärsi tästä, että se kerryttää sitä turhia ohjelmia ja kansioita. Jos vaikka poistit jotain ohjelmia, niin siitä saattoi jäädä niitä haamukansioita, jotka sitten pikkuhiljaa täytti sen tai jotain turhia ohjelmia pyörii siellä taustalla ja tämän tyyppistä. Mutta tietenkin Windows 7 aikakausi loppu varmaan 3-4 vuotta sitten ainakin, mutta sehän voi vieläkin asentaa, mutta siihen ei enää tule virallisesti päivityksiä. Toki nämä yritystason puolen ihmiset pystyy ostamaan siihen 100 eurolla vuoteen jotain päivityksiä tai jotain tällaista. Et se on niinku ihan tyhmää, niinku, että ne päivittää Windows 7 tai ylläpitää Windows 7, kun se on vähän niin kuollut platformi. Se ei ole turvallinen. Toki Windows 7 oli viimeisiä näitä lisenssipohjaisia käyttöjärjestelmiä niin kuin Officekin kannalta, että siihen sai ostettua Officen ja no, nehän päivitti sitä niitä vuosimallin Officea vaikka 2012 tai 2015, mä en muista mitä vuosimalleja oli, mutta esimerkiksi 2015 Officea päivitettiin varmaan vielä 5 vuotta niin kuin sen oston jälkeen. Sen jälkeenhän on nyt tullut tämä Windows 365, eli ne päivittää, korjaa niitä vikoja koko ajan ja sun pitää niinku vuosilisenssi aina hommata.
tai olla jatkuva lisenssimaksaja, että semmoinen niin kuin tilaussysteemi tullut, että sä et enää nosta sitä ikuisesti sitä tuotetta, että sehän on se ainoa huono puoli näissä uusissa officeissa. Se oli niin kuin viimeinen aikakausi tämmöinen lisenssisysteemi. Sitten taas mennään Windows 8. Se oli omasta mielestä ihan hyvä käyttöjärjestelmä, mutta niitä olisi pitänyt olla jyrkempiä ja koittaa niin kuin saada niitä sovelluksen kehittäjiä puolellessa. Että Windows 8 ja niin kuin Windows-puhelinkin, joka itsekin käytin sitä Windows-puhelinta, niin oli minun mielestä tosi hyvä puhelin. Se oli helppo käyttää, yksinkertainen, kaikki toimi hyvin. Mutta niin kuin Windows-puhelimikin kohdalla, niin ne ei saanut näitä ohjelmistokehittäjiä siihen mukaan. Esimerkiksi Facebookit, Twitteritkin tuli niin jälkikäteen, ja sekään ei ole enää niin kuin Windowsissa oikein hyvin toimivana nämä kyseiset sovellukset. Että se on niin kuin isoin mukaan, mikä koko Windows 8 kävi. Kun olisi saanut ne sovellusten kehittäjät mukaan, niin Windows 10 ja Windows 11 olisi todennäköisesti vieläkin todella hyvää käyttöjärjestelmää. Että jos miettii, että niin kuin tämmöisiä hyviä sovelluksia, mitä niin kuin saatat käyttää Windows 8 ja Windows 10, on nämä kalenteriohjelmat, ehkä Skype, mutta sekin on niinku integroitu siihen koko systeemiin. Mitäs muuta siinä on? Siellä saattaa olla jotain semmosia kiinnostaviakin sovelluksia. VLC tai tää niinku valokuvaohjelmakin toimii ihan hyvin, mutta ei siellä ole sitten niinku muita sellaisia, mitä saattaisi käyttää. Toki kun Xbox-pelaaja saattaa käyttää Xbox-sovellusta, ja onhan sielläkin kellot ja kamerat enää. Ei, se on se sovelluslaajuus tosi pieni. Sitten tietenkin niin kuin yrityspuolen ihmiset käyttää näitä etätyöpöytäsovelluksia. Muuten se on ihan täynnä roskaa, se koko Windows-kauppa. Se on ihan turhaa täynnä. Toki siellä on Angry Birdsia ja tullut jossain vaiheessa ja tämmöstä, mutta ei. Kukaan ei käytä sellaisia sovelluksia. Ja mietti, että Windows-kauppaan joskus tuli myöhemmin sitten esimerkiksi tää iTunesikin. Mut sekin on semmonen, että se asentaa sen Windows-työpöytäsovelluksen sen kaupan kautta, joka niinku tuhoaa sen koko logiikan siitä Windows 10 ekosysteemistä ja Windows 8 ekosysteemistä. Se siitä kauppapuheesta. Siis Windows 8 niin tuli ensimmäisenä nämä hyvät päivityssysteemit. Sitten ne puhuu, että se tietenkin se Windows Defender ne korjas, että siihen tuli ensimmäistä kertaa toimivampia, jos niinku sanois niinku arvostelutaulukolla, niin ehkä 7-8 tason 10 taulukoa verrattuna, niin 7-8 tason Windows Defender, eli tämmönen virustorjuntaohjelma. Sitten tietenkin tämä palomuuriohjelma on tullut hyvänä siihen, ja muutenkin tälleen tullut hyviä päivityksiä siihen Windows 8. Mutta jos niin kuin puhuu rehellisesti, niin Windows 8 on samanlainen kuin Windows 10. Että siihen ei ole tullut hirveästi uusia päivityksiä, että ne vaan omasta mielestä teki pienen muutoksen Windows 10 ja sillä halusi taas laskuttaa ihmisiä. Että, ja tietenkin näitä laitevalmistajia, että teidän pitää maksaa koneista taas sitä täyttä maksua, kun tulee tämä uudistusteemi. Tokihan nämä Windows 7 ja Windows 8 käyttäjät on ilmaiseksi ja yhä pääsee ilmaiseksi päivittää Windows 10. Mutta ongelmahan nyt on tässä Windows 10, että oliko se nyt, että 2025 vuoteen on tämä päivitys tähän ekosysteemiin. Ja tämä Windows 10 ongelmahan tulee olemaan se, että mitä systeemiä ihmiset tulee jatkossa käyttämään. Että kun
tämä Windows 10 on minun mielestä tosi hyvä käyttäjärjestelmä. Mutta Microsoft haluaa niin sanotusti tappaa toimivan systeemin. Ja tämä Windows 11 yhteensopivuusongelmat on ihan reellisesti sanottuna aika jäätävät. Et jos miettii, että minä pystyn päivittämään 15 vuotta vanhan läppärin tai tietokoneen Windows 10. Mutta minä en pysty päivittämään 3 vuotta vanhaa tietokoneelta Windows 11, koska siitä puuttuu yksi tietty osa. Esimerkiksi tämä TMP 2.0 vai mikä tämä on, tämä Trusted Platform, mikäli en nyt onkaan. Mutta jos minulta puuttuu yksi semmoinen siru koneesta, niin minä en voi päivittää sitä enää Windows 11. Ja mulla ei mitään käsitystä, minkälainen se on, Windows 11, onko se Android-systeemi yhtään hyvä, ja haluaako ihmiset edes käyttää Androidia tietokoneella, tai siis näitä kosketusnäyttösovelluksia tietokoneella, jossa on niinku hiirelle tarkoitettu. Näitä kosketusnäytöllisiä tietokoneita ei ole paljon tässä, niinku ylipäätänsä ole paljon. Niitä on tosi harvinaisia koneita, ja moni sanoo, että jos on niinku kosketusnäyttö on toiminnassa koko ajan, niin se on Windows-käyttöjärjestelmällä ja se kuluttaa enemmän akkua ja se saattaa vähentää useilla kymmenillä minuuteilla tai jopa tunneilla sitä akkukestävyyttä. Mutta se on vähän outoa, että mitä me tehdään näille vanhoille koneille, mitkä ei sitten pysty päivittämään Windows 11. Sehän on aika iso kysymys. Toki on meillä Linuxia mahdollista käyttää. Itse en lähtisi käyttämään. Se on ihan toimiva käyttöjärjestelmä, mutta se on omasta mielestä aika paljon aikaa taakse jäänyt. Ja on ihan, ei tykkää näistä sanoista. Sieltä puuttuu nämä tämmöiset perus Office-toiminnot. Linuxilla ei ole kunnolla olevia Windows-sovelluksia, tai niitä ei saa sille helposti asennuttua. Tokihan ne saa jollain emulaatiolla tai jollain pyörimään pakosta vaikka Windows 10 ohjelmia tai muuta, mutta se on tosi hankalaa, jos niinku sellaiselle peruskäyttäjälle koettaisi selittää, että pitäisi tälleen saa Office toimimaan tai nämä pilvipalvelut ja niin edespäin. Olen kyllä kokeillut näitä Linux, mä en nyt tiedä, 15 vai 18 versio tai täällä on tää kaikkein uusin. Mutta se on, en itse lähtisi käyttää kyseistä käyttöjärjestelmää. Ja se on ongelma, että jos ei pysty käyttämään muuta käyttöjärjestelmää, niin meille tulee tosi iso ongelma niin kuin kyberturvallisuuden kannalta. Ihan rehellisesti puhutaan, niin meillä vanhentuu ihan jäätävä määrä tietokoneita. Jää joko päivittämättä, meillä on jo, jos jotain tilastoja katsoo, niin Windows XP:kin saattaa vieläkin käyttää joku 2-3% aktiivisesti. Ja sitten tietenkin Windows 7 saattaa vielä käyttää joku 10-15% kaikista netin käyttäjistä. Ja toki Windows 8 saattaa käyttää joku, mutta on todennäköisesti hypännyt jo siihen 10, kun mikään ei sovelluksessa enää toimi sen kaupan kautta. Mä en tietenkin mitään järkeä käyttää Windows 8, siltikin on tukikaille loppunut vuosi 2 sitten. Et sekin ei ollut turvallinen käyttöjärjestelmä enää, jos ei tullut päivityksiä. Toki tämä tulee sitten tämä sama vika tähän Windows 10, että meillä se softa on niin vanhaa eikä turvallista. Siitä puuttuu sitten näitä tietoturvapäivityksiä ja alkaa tulee niitä aukkoja, että sen saa, koneen saa tosi yksinkertaisesti auki tai niitä tiedostoja saa auki tai joku haittaohjelma saa helposti asennettua tai tulee nämä vanhat ongelmat, mitä niinku Windows 7 ja Windows XP on, että jos niinku muistitikun työntää koneeseen, niin se saastuttaa sen ihan totaalisesti. Et
voi olla, että sen saa jopa auki sitten muistitikolla. Ne aukot on jo niin laajoja. Että se aiheuttaa ongelmia meille tulevaisuudessa. Ja se tekee sitten näitä ongelmia, että niin kuin nykyisiä ongelmia on se, että esimerkiksi tämä Bitcoin-louhinta, sitä on nykyään. Asentovilppuohjelma ja sit se niinku taustalla käyttää niinku sinun sähköä ilmaiseksi ja tekee niitä bitcoineja. Toki nykyään se on ongelmallista, että niitä, se ketju on niin pitkä, että nämä kotikoneet ei enää pysty louhimaan näitä bitcoineja. Et se vaatisi niin monta kuukautta tai vuotta, että se saisi yhden louhittua. Et se ei ole enää kannattavaa. Toki niitä pitäisi olla satoja niitä saastutettuja koneita, että pystyttäisiin louhimaan. Sitten on myös näitä uudenlaikaisia haittahommia, että on näitä, että etsitään haavoittuvuuksia näistä valtion tason systeemeistä tai sairaalakoneista tai yrityksien koneista, että saataisiin rahaa, että jos löytyy näitä aukkoja, niin käytetään tämmöisiä haavoittuneita ja saastuneita koneita. Sitten toki, kun näitä on näitä viruksia niin paljon, niin voi olla vaan se, että ne haluaa henkilökohtaisia tietoja tai ladata tiedostoja henkilön koneelta ja tulee vaan näitä uusia aukkoja ja keinoja, millä saa. Ne voi olla tosi yksinkertaisia sitten, kun nämä päivityskaaret loppuu näistä käyttöjärjestelmistä. Että kun ihmiset ei kuitenkaan halua välttämättä siirtyä toiseen systeemiin, niin se voi olla hyvin ongelmallista kuluttajien kannalta. Että ne hyvin helposti saattaa laiskuuden vuoksi pysyä siinä vanhassa. Ja toki siinä, niin kuin siinä Windows 11, niin siinä pitäisi oppia taas uutta. Samalla lailla kuin Windows 10, Windows 8. Mutta jos miettii niin kuin Windows 7 alaspäin, niin se on ollut melko lailla samanlaista. Että sitä ei, niin kuin, ne ei ole niin kuin muuttanut sitä, että ihmiset ei tarvinnut oppia uutta. Taas tässä Windows 11 tullaan siihen, että pitäisi oppia ja opettaa henkilöitä käyttämään uutta systeemiä. Tää tulee olemaan hyvin ongelmallista. Tokihan se Windows 11 on todella turvalliseksi koetettu miettiä ja siksi niitä standardeja on laitettu, että voidaan taata sellainen käyttäjäturvallisuus. Mutta miten sitten, kun ihmiset ei siirrykään siihen vasta siinä vaiheessa, kun pitää uusi kone hankkia, niin huomataan, että Windows 11 on epäonnistunut. Ja tietenkin nämä vanhat koneet pitää heittää pois, jos siinä ei ole niitä. Sä et pysty päivittämään siihen Windows 11 sen takia, kun se sun koneessa ei ole tarpeeksi tehoa tai mitä vaatimuksia, että sen saisi päivitettyä siihen Windows 11. Tähän mietintöihin mä ajattelin lopetella tämän video. Mut silleen niinku, mikä teidän mielestä on semmonen hyvä käyttöjärjestelmä oli tai mikä oli paras käyttöjärjestelmä? Itse väittäisin, että se oli tuo Windows 7, kun se oli niin hyvä, toimiva, helppo käyttää. Itse tykkään myös tästä Windows 10, koska se oli jatkuu se samanlainen tää Windows 7 meininki ja toki tuli hienoja uusia ominaisuuksia ja yritettiin saada näitä sovelluksia ja koitettiin saada ihmiselle helpommaksi tää tietokoneen käyttöön, mutta se floppas, ei saa sovelluksia. Tai se jäi tosi vähäiseksi ne sovellukset, mitä luotiin Windows 10. Mutta toki kaikki nämä Windows, aikaisemmat Windowsen ohjelmat toimii samalla lailla tässä Windows 10:ssäkin, mutta mikä teidän mielestä oli paras käyttöjärjestelmä? Oliko se XP, Windows 7 vai onko se tää Windows 10 paras käyttöjärjestelmä? Voi tuonne kommenttipalstalle laittaa palautetta tästä. Mutta tähän mä lopettelen tämän videon. Mä
on Mikko Tenhonen ja tilaa tämän kanavan.